Samalla tavalla kuin meidän kehot on kaikki yksilöllisiä ja omanlaisia, niin ihan samalla tavalla meillä jokaisella on omanlainen ja yksilöllinen käsitys siitä, mikä on kaunista ja mikä on viehättävää. Ja niin sen oikeastaan kuuluisikin olla, vaikkei se ehkä ihan aina ole niin. Meille kaikille on opetettu lapsesta asti ehkä semmoisia normatiivisia ajatuksia siitä, että mitä yleisesti ottaen pidetään viehättävänä tai kauniina. Ja me varmaan niitä pidetään aika lailla mukanamme. Jos ei koskaan ole pysähtynyt miettimään sitä, että uskooko oikeasti niihin asioihin vai ajatteleeko itse jotenkin ihan eri tavalla. Ja sitten toisaalta se kaikki heijastuu siihen, että millaisia normeja tai ajatuksia me välitetään eteenpäin siitä, että millaiset asiat on kauniita tai viehättäviä. Ja tämä linkittyy aika vahvasti varmaan siihen, että miten puhutaan ja sanotaan vaikka sitä, että miltä tytön kuuluu näyttää ja miltä pojan kuuluu näyttää ja saako olla pitkät hiukset vai pitäisikö olla lyhyet hiukset ja voiko laittaa korvakorun ja kaikkea tällaista tosi semmoista sisäänrakennettua, mitä just ei ehkä aina osata ymmärretä kyseenalaistaa. Sen lisäksi me aika tyypillisesti myös palkitaan lapsia kehumalla siitä, että he on joko nättejä tai komeita tai kiinnitetään semmoisiin ulkoisiin seikkoihin huomiota, vaikka me voitaisiin ehkä myös kääntää sitä meidän fokusta vähän siihen, että me kehuttaisiin esimerkiksi luonteenpiirteistä tai erilaisista taidoista tai teoista. Ja mä ainakin haluaisin kannustaa sellaiseen, että uskaltaisi nähdä kauneutta erilaisissa ja viehättävyyttä erilaisissa asioissa ja vähän ehkä niin kuin uskaltaa hypätä pois sieltä lokerosta, mihin on kasvanut ja mitä on tottunut pitämään kauniina ja viehättävänä ja ehkä sitten löytää jostain muualtakin sitä viehättävyyttä. Ja ajattelen niin, että on niin kuin ihan ok pitää kauniina ja viehättävänä juuri niitä asioita, joita on tai joita yleisesti ottaen pidetään kauniina ja viehättävänä, mutta sitten samaan aikaan kuitenkin hyväksyä, että joku muu voi ajatella toisin ja se on ihan yhtä hyvä. Ja lapset ehkä suhtautuu näihin asioihin semmoisella uteliaisuudella aika luonnostaan. Ja jotenkin on ehkä hyvä aikuisenkin haastaa itseään myös semmoiseen tietynlaiseen uteliaisuuteen ja huomaamaan juurikin sitä, että voiko jokin sellainen erilainen olla tosi viehättävää, mitä mä en ole aiemmin ehkä tullut huomanneeksi ollenkaan, koska on ehkä uskonut niihin semmoisiin normatiivisempiin kauneuskäsityksiin. Ja sitten vielä tästä lisäyksenä se, että oletetaanko me jokaisen lähtökohtaisesti edes haluavan olla kaunis tai jonkun toisen silmissä viehättävä, vai olisiko tärkeämpää tukea toista ihmistä, lasta ja nuorta siihen, että hän saisi näyttää juuri siltä, kuin miltä hänestä itsestä tuntuu tai miltä hän haluaa itse näyttää, riippumatta siitä, että pitääkö sitä joku muu ihminen kauniina tai viehättävänä, koska emme kai olla olemassa ollaksemme jonkun toisen mielestä viehättäviä. Ainakaan lähtökohtaisesti näin ei pitäisi olla. Ja ainakin sen lähtökohdan pitäisi olla se, että jokainen saa olla juuri omalla tavallaan viehättävä. Tarkoittaa se sitten ihan mitä tahansa. Ja viehättyy siitä sitten joku tai ei. Just näin.